Jotta G-koodi saadaan näkyviin, täytyy sliceaus olla tehty. Kun sliceaus on tehty, siirtyy ohjelmisto automaattisesti preview-välilehdelle. G-Code Editor-välilehdellä voidaan siirtyä tiettyyn pisteeseen tietämättä varsinaisesti, mikä kohta G-koodista on käytössä. Näin voidaan tehdä Visualization-kohdan alapuolella First Layer-kentän vieressä, johon kirjoitetaan esimerkiksi haluttu kerros 5. Muutetaan sama haluttu kerros Last Layer-kohtaan ja painetaan First Layer-nappia. Näin ollen G-Code Editor näyttää sinulle, missä kohtaa alkaa 5. kerros. Tähän voitaisiin nyt esimerkiksi säätää komennolla pause, jolloin tulostus pysähtyisi tähän kohtaan. Jälkeenpäin käyttäjä voi tulla ja vaihtaa lankaa ja tehdä esimerkiksi 2-värisen kappaleen. Tämä on siis erittäin hyödyllinen käytäntö silloin, kun käyttäjä haluaa jostain syystä esimerkiksi pysäyttää kappaleen tulostuksen tiettyyn kohtaan, eikä tätä tarvitse tällöin tehdä manuaalisesti.